Ja me jatkamme Ruotsiin. Tästä vuodesta on tulossa synkkä Ruotsin ampumistapauksissa. Kohta pääsemme poliisipartion mukaan Göteborgin syrjäytyneille asuinalueille, mutta katsotaan sitä ennen koko maan tilannetta. Tammi-marraskuun aikana Ruotsissa on ollut lähes 340 ampumista, mikä on jo enemmän kuin koko viime vuonna yhteensä. Ja kun katsotaan näitä edeltäviä vuosia, niin huomataan, että on nouseva trendi, eli huonompaan suuntaan on menty. Ampumiset ovat yleistyneet varsinkin Tukholman seudulla ja puolestaan vähentyneet Malmössä. Poliisin mukaan ampumisten kasvu Tukholmassa johtuu siitä, että rikollisjengeillä on meneillään valtataistelu ja ampumisissa on tänä vuonna kuollut jo yhtä paljon ihmisiä kuin viime vuonna yhteensä. Jengirikollisuus on niin hallituksen kuin oppositionkin mielestä yksi Ruotsin vakavimmista yhteiskunnallisista ongelmista. Siihen liittyvät kysymykset, maahanmuutto, integraatio, laki ja järjestys, ne ovat äänestäjille tutkimusten mukaan kärkikysymysten joukossa. Ne ovat sitä erityisesti tuolla Göteborgissa. Siellä on syrjäytyneitä, maahanmuuttovaltaisia lähiöitä, joissa tapahtuu paljon rikoksia. Poliisi on kuitenkin lisännyt partiointia ja pystynyt näin vähentämään rikollisuutta. Kirjeenvaihtajamme pääsi mukaan poliisipartion työvuoroon. Paikallispoliisit Björn Svensson ja Joakim Edvardsson aloittavat illan partiovuoron ongelmalähiö Hjällbosta. Se, että olemme mukana kameran kanssa, ei miellytä paikalla olijoita. Sen försöker de ju på slutet att säga att de här det är vårt Hjällbo, det är vi som äger detta. Ni får inte göra så, ni ska gå härifrån. Det kör de ibland med. Koillis-Göteborgissa on useita erityisen ongelmallisia lähiöitä. Asukkaita on kaikkiaan noin 200 000. Rikollisjärjestöihin kuuluu 500-600 henkilöä, mutta heillä on erittäin suuri vaikutusvalta asukkaisiin. Esimerkiksi tätä aluetta hallitsee klaani. Vi har ju de här traditionella MC-gängen och sen har vi det vi kallar förortsgäng, men vi har också såna här mer familjebaserade kriminella nätverk. Det är mycket våldsbrott, droger, vapen, utpressningar. Paikallispoliisi on pystynyt kuitenkin vähentämään rikollisuutta lisäämällä läsnäoloa lähiöissä. Suurin osa resursseista laitetaan partiointiin. Olemme tulleet poliisipartion kanssa Hammarkylleniin, joka on yksi Göteborgin seudun aivan syrjäytyneimmistä alueista. Om det är en öppen narkotikahandel och den är mitt ute här bland i offentligheten, så ser ju då kids som är unga som är 10-12 att vad de här, och då blir ju de personerna ju risken att de blir förebilderna. Och det vill ju inte vi. Poliisille on tullut vihje huumeiden käytöstä taloyhtiön kellarissa. Det är klassiska spår på de här sippåsarna. De har narkotika i. Här är ju väldigt tydligt. Här känns det som att här sitter de väl och hänger liksom. Speciellt nu när det börjar bli kallare. Työssä on tullut myös takapakkeja. Loppukesästä koko Ruotsi säikähti, kun rikolliset pystyttivät täällä tiesulkuja ja alkoivat kontrolloida liikennettä. Klaanilla ja jengillä oli aseellinen konflikti päällä. Man ändå har jobbat här så länge så känns det som att det är fullt möjligt att det kan hända egentligen där. Däremot måste det vara väldigt jobbigt för de som kommer med sin privata bil och så står det folk och lyser med ficklampa in i bilen helt enkelt. Paikallispoliisin tavoitteena on saada jengirikollisuus pois alueelta työskentelemällä valitulla tavalla pitkäjänteisesti, ainakin seuraavat 10 vuotta. En stark närvaro här i området, att vi är här, att vi känner dem vi jobbar med och jobbar mot och sätter gränser, tydliga gränser.